Moi! Tänään olisi taas teroituspäivä. Ja nyt täytyy sanoa, että teroitetaan sellainen veitsi, mistä on eikä tullut kaikista eniten mulle kysymyksiä tässä vuosien aikana. Ja siis kysehän on tästä Eka Swingbladeista. Täytyy sanoa, että mulla ei ollut minkäänlaista kosketusta tähän kyseiseen veitseen ennen kuin mä tästä ensimmäisen kysymyksen sain. Nyt täytyy perua kyllä niitä sanoja, mitä tässä on vuosien varrella tullut tästä kyseisestä veitsestä sanottua, eli mistään ihan höpö-höpö-tuotteestahan ei ole kyse, eli tähän on hintaisekseen niin kuin todella laadukas tuote, eli tämä on tehty perinteikkäästä vanhasta Sandvikenin 12C27 metallista, ja tähän on kovuudessa 57-59, mitä nyt valmistaja tälle sanoo. Ja eli huomattavasti parempi kuin moni peruspuukko, mitä esimerkiksi myydään. Ne kysymyksethän ei ole koskettanut nyt tätä perinteistä veitsen osuutta, että sen terottaminen on yllättävän helppoa. Mutta kun täältä käännetään, niin saadaan se varsinainen ongelmanlähde esille. Mulla ei ole minkäänlaista kosketuspintaa metsästykseen, eli en ole tositoimissa nähnyt tämmöistä koskaan käytettävää, vaikka kiva olisi joskus nähdä. Tarinoita on tämän veitsen käytöstä kyllä kuullut paljon, ja ehkä ne hurjimmat tarinat on sellaisia, että on kuulemma useampikin käyttäjä, jotka on nakannut tämän veitsen menemään sen jälkeen, kun tämä avausveitsi on tylsynyt ja sille ei enää tehty yhtään mitään. Tämä veitsihän tulee yllättävänkin hyvässä kunnossa niin valmistajalta, ja tuossa eilen just katselin sitä mikroskoopilla, niin tämä on itse asiassa jätetty yllättävänkin tylpäksi. Tuossa olisi ollut varaa terottaa se huomattavasti paremmin, mutta tällähän haetaan ehdottomasti sitä kestävyyttä. Eli tämä avausveitsihän kuluu just nahan, karvan, siellä olevan hiekan ynnä muiden takia niin yllättävänkin nopeasti. Ja sen takia ylläpito veitselle ja terottaminen tulee väistämättä eteen jossain vaiheessa. Katsotaan alkuun, minkälainen lukema tällä saadaan. 127. Tuossa otin useamman mittauksen, ne vaihteli vähän alle 100 ja 150 välillä. Kun on kaareva pinta, niin periaatteessa se oikea lukema saadaan, kun laittaa niin kuin kohti suoraan siimaa kohti tämä laukaisupinta. Eli tuossa voi antaa niin kuin hyvinkin virheellisiä tuloksia, jos sen vinossa laittaa. Ja eli missään tapauksessa ei niin kuin huonossa terävyydessä ole. Mulla on itse asiassa 2 näitä veitsiä, mutta toisessa on pelkästään tämä avauspää. Ja mä oon tätä nyt tuolla käyttänyt mun omissa nahkahommissa, että kun mä noita stroppeja valmistelen, niin ihan testailu, että miten tämä nyt nahkaa ylipäätänsä leikkaa, ja kivastihan sillä nahka menee. Kun tällaisen kaarevan terän parissa työskennellään, ei ihan perinteistä hiomakiveä perinteisellä tavalla pystytä käyttämään, ja siitähän ne kysymykset sitten mulle onkin valunut. Lähdetään sieltä veitsen terän ylläpidosta liikkeelle, eli sehän on kaiken A ja O, että muistetaan ylipäätänsä tehdä jotain sille veitselle, että ei ajeta sitä aivan loppuun saakka ja sitten aletaan vasta ihmettelemään, että mitä tälle pitäisi tehdä. Ihan sama se pätee nyt tähän avausveitseen, että jos sä oot metsällä ja siellä tulee 2-3 avausta tehtyä, niin jos sä huollat tämän veitsen välittömästi sen jälkeen, niin tämä terä säilyy yllättävän paljon pidempään kuin käyttämällä se suoraan loppuun asti. Eli puhdasta terotusta sähän tarvitset tälle avausveitselle todella harvoin. No käydään nyt läpi, että mitä työvälineet voitaisiin käyttää niin kuin terän ylläpitoon tämän avausveitsen kanssa. Ensimmäisenä totta kai nyt tulee mieleen puikko. Eli tähän on se helppo työväline minkä tahansa veitsen terän ylläpitoon. Mulla on monesti ollut tapana, että kun mulla on kaareva veitsen terä, niin silloin mä pidän sitä terää paikalla ja liikutan sitä puikkoa. Palataan vielä tähän terän muotoon sen verran. Eli mähän tutkin mikroskoopilla tätä terää, koska jostain tietolähteestä mä olin saanut käsityksen, että tässä on niin sanotusti hollow grindi, että toi terän viiste olisi niin kuin muodoltaan kovera. Mutta niin kun mä sitä tosiaan tuonne valoa vasten nytkin katson, niin ei siinä ole mitään muuta kuin ihan suora viiste. Eli siinä mielessä terottaminen on helppoa. Tärkeintähän on pitää nyt kulma oikeana tuossa, eli ei lähdetä tekemään jyrkempää kulmaa, joka helposti tapahtuu. Niin se sama vinkki, mikä monesti tulee terottaessa, niin hanki tussi. Ja sitten vaan tussilla vedetään toi terän viiste. Tämä pätee nyt sitten niin tähän ylläpitovaiheeseen kuin sitten terottamisvaiheeseen, koska hyvin tyypillinen
No, kyllä mä nyt sitä virheeksi luokittelisin, on, että lähdetään tekemään sitä omaa kulmaa tuohon. Eli nyt veitsen valmistaja on tähän määrännyt tämän jonkun kulman. Meidän ei tarvitse tietää, mikä asteluku siinä kulmassa on, koska me voidaan merkata se ja liuuttaa meidän terotusvälinettä siinä samassa kulmassa. Eli mä asetan veitsen paikalle jotain tukea vasten. Mulla nyt on tämä Nanimon jalusta tässä. Ja laitan sen semmoiseen kulmaan, että mä pystyn liikuttelemaan tätä puikkoa. Ja sitten vaan lähdetään tästä hakemaan sitä. Eli vähän piti hakea sitä kulmaa ja nyt mä näen, että se lähti niin kuin ottamaan tasaisesti pois. Ja nythän kun mulla on kyse tässä nytten keraaminen puikka, jonka karkeus on 3000, niin tähän ei käytännössä metallia nyt kovinkaan paljon poista. Mutta nyt oli kyse siitä terän ylläpidosta. Eli tästä nyt huomataan, että mä en edes saanut kaikkea tussia poistettua siitä vielä. Mutta mä sain ihan mukavaa kiiltoa tonne terän suuhun. Eli tosiaan niin pikkusen siihen tussia jäi ja nyt näkee noista, ei kameralla kyllä erotu paljonkaan, eli kun mä puikolla otin, niin ihan pikkusen se on kovera, eli siinä on niin kuin keskellä viistettä, niin sinne tämä puikko ei ottanut, mutta se otti yläreunaan ja ihan tonne terän suuhun. Mutta nyt mä en saa käyttäisi termiä kyllä hollow grindi tässä tapauksessa, että tämä on jollain pyöriväteräisellä niin koneella tehty ja siitä säteestä riippuen se on sitten pikkusen jyrsinyt syvemmälle tosta, mutta se on niin mitätön, että sitä ei tarvitse tässä huomioida ollenkaan. Eli pääsinpä puikollakin nyt työstämään ja huomasin hyvin, että tuonne muodostuu uutta hyvää niin kuin terän suuta, eli ihan selkeästi sillä oli vaikutus. Mä taisin jo jollain videolla näyttää tätä työkalua, minkä mä tein, eli tämähän on nahka, joka on liimattu pyöreän puun päälle. Ja tähän toimii täydellisenä stroppina näille kaariville terille. Eli mähän voin stropata näin, tai vielä parempi, jos mä laitan luksoripunaista pastaa tähän pintaan. Ja sen pastan karkeus on semmoinen 2500–3000 max, niin sen tehokkuus nousee tällä niin kuin aivan toiseen potenssiin. Ja tämä on niin kuin viimeistelyyn ja terän ylläpitoon ehdottoman hyvä työkalu. No mikä muut voisi toimia sitten hyvänä terotusvälineenä tai ylläpitovälineenä, niin otetaan nyt sitten hiekkapaperi esille, että vesijuomapaperi 2 tonnia karkeus esimerkiksi, käyt sellaista hakemassa rautakaupasta tai vastaavasta liikkeestä, sitten vaikka 75-millinen viemäriputken pala, leikkaat siitä pätkän itsellesi, sä voit jopa pitää sitä paperia pingotettuna siihen putken päälle ja teet tätä samaa liikettä. Älyttömän halpa ja helppo työkalu terän ylläpitoon. Ja siitä sitten vähän karkeampaa hiekkapaperia, niin pystyy sitten jo vähän terottamaan jotain. Sitten on luonnollisesti timanttipuikot. Mulla on tässä DMT:n todella tehokas, älyttömän pitkä timanttipuikko. Toimii vastaavalla tavalla. Tämä on nyt muistaakseni jotain karkeampaa tavaraa, mutta yhtä lailla sä saat älyttömän pitkillä liikeradoilla todella tehokkaasti tätä. Okei, aika kalliiksi tulee tämän kanssa, jos näitä niin kuin eri karkeuksia ostaa, että ei ole välttämättä nyt ihan halvimmasta päästä tämä. Jatketaan nyt vielä tätä vinkkilinjaa ja aletaan siirtyä vähän niin kuin sinne terottamisen puolelle, eli kun se terä on päässyt sitten todella heikkoon happeen. Eli mehän ei voida hiemokiveä käyttää ihan sellainen normaalilla, standardilla tavalla, mutta me voidaan laittaa telineeseen se hiemokivi pystyyn. Tämä on nyt Shapton Kurmaku-sarjan tonnikivi, oikealta karkeudeltaan semmoinen 800 tai jopa alle, eli tuntuu toimivan tämän veitsen kanssa ihan törkeä hyvin. Nyt 15 millinen kivi. Se nippanappa toimii, 20 millinen on jo ehdottomasti liikaa, mutta tämäkin vaatii, että reunoja vähän pyöristetään. Eli kun mä lähden nyt tästä liikuttaa tätä veistä tässä päällä. Nyt kun mulla ei ole pyöristettynä nämä reunat, ja pitää huomioida, mulla on nyt kivi ihan kuiva, niin mä näen täältä jäljistä, mä en nyt kameralla saa sitä näkymään ollenkaan, niin mä näen, että se ei ota keskiosasta, eli se 15 milliäkin on pikkusen liian paksu
Mutta jos tämä pyöristettäisiin nämä reunat tästä, niin mä saisin helposti käytyä tämän läpi. Tässä pystyy jopa liikuttaa sitä yllättävänkin näpsäkästi. Eli mä sanon, että jos tosta niin kuin 3 milliä reunoista, eli käytännössä kavennetaan se sinne 10 milliin se koskettava pinta, eli 2,5-3 milliä otetaan pois, niin silloin se onnistuu. Eikä tässä ollut vielä kaikki. Eli nyt sitten kaikkien näiden esimerkkien jälkeen ehkä se kaikista paras työkalu, millä tämä terottaminen onnistuu, niin se on sitten nämä haidun pikkukivet. Näitähän on siis useita eri karkeuksia alkaen tuolta 180 tällä hetkellä aina sitten tonne 4 tonniin. Eli sieltä löytyy oikeastaan tälle terälle juuri ne sopivat karkeudet. Tosiaan mulla on tässä tämä haidun 250 ja tämä on itse asiassa mulla saanut jo aika paljon kulumaa. En muista mitä projektia mä tein, mutta mä tosiaan sain tämän yhden pyöristetyn reunan jo aika muodottomaksi. Näiden haidun pikkukivien ehdoton etu on nyt se, että näistä tulee tämä pyöristetty reuna. Ja paksuuttahan on 15 milliä, leveyttä se noin 30 ja rapiat milliä, en muista tarkkaan. Eli tässähän sä voit tehdä tätä vähän samalla tavalla kuin tehtiin tuolla puikolla. Eli nyt mulla on 250 tämä karkeus, eli mä saan niinku todella tehokkaasti. Eli tässä oikeastaan näkee suoraan jo ilman sitä tussitekniikkaa, että mistä toi ottaa, että kun tätä karkeutta on tässä nyt riittävästi. Tärkeintä on vaan niin kuin välillä pyörittää tätä kiveä ja et vaan yhtä kohta tässä kuluta. Että niin nythän mä näen tästä suoraan jäljistä, mitä tämä jätti, että nyt tuli niin kuin todella karkeata raffia jälkeen, mutta jos se veitsi on päässyt niin heikkoon happeen, että se on pakko tehdä ne kulmat uudelleen, niin silloinhan tämä tulee niin kuin ehdottomasti tarpeeseen. Ja sitten vaan vaihdetaan hienompaan ja hienompaan kiveen. Mutta katsotaan, mitä mä saan nyt aikaiseksi. Eli mä terotan tämän kyseisen veitsen. Tämä nyt on heikommassa hapessa, niin katsotaan, miten tämä onnistuu. Eli mä kävin haidun kivillä läpi ton kiven, 180, 250, 600 ja tonnikivillä. Eli tavoite oli, että mä saan sieltä ne alkuperäiset valmistajan työstön jäljet pois. Ja jotain pientä sinne näytti jäävän, mutta se riitti mulle tässä vaiheessa. Ja nyt sitten vielä stropataan loppuun, katsotaan mihin me päästään. Eli mulla on nyt tässä tämä palikka, mitä mä oon käyttänyt, eli vähän lisäsin siihen luksoripunaista pastaa ja niin sitten vaan ruvetaan vetämään. Eli todellakin tämä kaarvan terän terottaminen, niin tämä ei todellakaan ole mikään nopea laji, eli ottaa aikansa. Aika hyvä sormituntuma nyt, selkeästi parempi kuin lähtötilanteessa. Vielä pieni lisäys tälle jälkinauhoituksena, eli tässä on se alkuperäinen tilanne, eli missä tuo terä näkyy aika loppujen lopuksi jopa tylppänä ja aika syvillä urilla varustettuna työstön jäljiltä. Ja tässä oikealla puolella on nyt tämä meikäläisen tilanne, eli nythän nähdään, eli mä periaatteessa terotin sen terän huomattavasti pidemmälle. Ja siltikin siellä vielä näkyy muutamia tuossa viiruja tuosta niin kuin alkuperäisestä työstöstä, että olisi vieläkin pitänyt pidemmälle viedä viimeistelyä, eli jos olisi halunnut aivan täydellisen saada. Mutta nähtäväksi jäisi sitten, että jos tämä olisi ihan siinä oikeassa tehtävässä tämä veitsi, mihin tämä on tarkoitettu, että meninkö mä tässä niin kuin liian pitkälle, eli onko sinne sitä samaa kestävyyttä, joka tuossa alkuperäisessä on, mutta kukin voi sen sitten testaa. Mutta sitten vielä piti muistaa mainita, että kauan tähän meni aikaa, eli tämähän on huomattavasti pidempi operaatio tällaisen terän terottaminen, eli mulla nyt ei ollut kauhean huonossa kunnossa, niin mä sanon, että mä haidun kiviä käytin siinä maks 15 minuuttia ja sitten se loppusäätö siihen 5 minuuttia suurin piirtein, niin voisi nyt heittää semmoisen arvion, että jos tavalliseen veitseen mulla menee 10-15 minuuttia kokonaisuudessaan, niin tähän voisi sanoa, että 20-30 minuuttia menisi niin kuin tämän työstämiseen niin kuin täysin tylsästä hyvään kuntoon.
musta tuntuu, että se kaikista helpoin tekniikka loppujen lopuksi sitten tuli ehdottomasti näistä haidon kivistä, eli mä löysin ainakin tuossa nyt mun oman terotusaltaan reunalla niin kuin todella hyvin sen kulman, eli sen sai pidettyä, eli se ei muodostunut missään tapauksessa minkäänlaiseksi ongelmaksi, eli mä seurasin koko ajan, että se niin sanotusti raaputtaa se hiomakivi niin kuin tasaisesti sitä viistettä, eli niin sanotusti terän suu ei lähtenyt missään tapauksessa pyöristymään, ja se on se tärkein asia tässä. Eli jos sä lähdet niin kuin tekemään siihen sitä omaa kulmaa, niin se loppujen lopuksi tylsytät sitä veistä, eli se et saa sitä samaa ulos enää kuin uutena. Ja mun tapauksessa mä käytin tätä stroppia, missä oli Luxorin punaista pastaa. Sehän menee tämmöisen mukavan metallin väriseksi, kun on työstetty. Tällä saa luonnollisesti sen mukavan kiilon, mutta ihan yhtä lailla voit viimeistellä sen vaikka sillä keramisella puikolla tai sitten haidun kivistä, niin vetää vaikka sillä 3 tonnisella muutaman vedon siihen, niin saa ihan kivasti sen terän suun kuntoon. Mulla oli ainakin mukava lauantai-aamupäivä tätä kuvatessa ja tuli taas itsekin opittua muutamia pikkuniksejä. Eli toivottavasti tästä löytyy nyt joku asia, mistä voit ottaa niin kuin itsellesi vinkkiä ja lähteä kokeilemaan terottamista tai terän ylläpitoa. Ei muuta kuin jatketaan. Moi!